No niin, taas täällä. Tällä kertaa äänen kanssa. Juu, toimii. Tässä itse asiassa. Mennäänpäs tekemään. PvP. Mä nyt en oikein ole kiksi puheenaihetta. Niin ja muuten sitten nyt kun on toi kesä, niin nyt tulee sitten enemmän videoita. Mä en keksi oikeesti mitään, mistä mä puhuisin. Haluan tuosta tuon kitin. Tosiaan miksi ei oo tullut videoita, niin ei oo ollut nauhoitusohjelmaa, mutta nyt se sitten on. Ja nyt tulee taas videoita. Juu. Juu, PvPtäänpä nyt. Ai. Mä en keksi mitään, mistä mä puhun. Se on ärsyttävää silloin, kun ei keksi mitään, mistä puhua. Selkään! Voihan Kronos. Mikä lie Kronos sinä olet? Ui. Yes. Sitä en kyllä tappanut minä. Au. Mutta juu. Ei tästä oikein tiedä mistä puhuis. Muuten on rahaa. 40. Niin on hyvä saavutus. Ei mennä haastaan. Tolle ei oo kypärää. Ai, se haastaa meitä. Ai, joku afkeri. Afkas äsken. Don't kill me. No, ärsyttää, kun ei tiedä mistä puhua. Mutta juu. Jos joku tietää hyviä taktiikoita, millä tappaa ihmisiä, niin laittakaa kommenteissa. Mistäköhän sitä puhuisi? Minkä kitin mä sain? Mä sain kitin, josta mä en tiedä mitään. Mä en tiedä kitistä mitään. Ai. Ei, mä en ole sitten mikään hyvä povittomaan. Että mä en halua mihinkään povitappeluun ja nyt lakaa ihan sairaasti. Mä haluaisin jonkun pään, mutta kaikki on stevejä. Ai! Ouch. Sehän tulikin kivasti selkään. Mä muuten tiedän yhden hauskan jutun, mitä voi tehdä. Mäpä näytän. Tää on nää varpit, niin
Hypätään jungleesta, ollaan täällä. Oi. Tää on se hauskaa se, koska täällä on tosi hyvä kämppiä. Mä en keksi mitään mistä puhua. Junglea kohti. Eli sitten saattaa tulla sitten se kun on tullut 13 osaa Minecraftiin, niin sitten saattaa tulla tauko, mutta ei välttämättä. Sitten tulee enemmän niitä muita pelejä, mutta ei välttämättä. Että älkääs vielä hätääntykö. Mitä se tonne? En nyt pääse. Ai! Sattuu. Pääsepä sen täällä. Ai, mulla on äänet ihan liian kovalla. Joo, nyt pitäisi olla vähän aktiivisemmin videoita. Ai. Saaks? Otan tästä pari arvia. Hypätään alas. Tosi jäästävää, kun ei tiedä mistä puhua. Oh! Sieltä tuli joku. Ai. On pää tässä fighterissa, kun on näin huonot armorit. Tuhlasinko kyllä. Tuhlasin rahani ihan turhaan ostamalla niitä arveita. No. Tosiaan. Siitä sitten, ai. En tiedä. Ai. No, keskitään vaikka tähän peliin. Ai. Voitte laittaa kommentteihin, jos ei kuulu peliäänet, ei kuulu mun puhe tai jotain. Haluan tonne paikkaan. Ai. Ton pään mä haluan. Ei näin. Tilatkaa kanava, jos sitä ei ole vielä tehty. Ja nyt kun mulla on täydet HP, niin mä varmaan haluan mennä tänne. Ai. Ei näin. Jos mä meen tänne. Näin. Okei. Ja mä vasta nyt huomasin, että mulla on väärä tyyppi. Ensi videoon tulee taas mun oma tyyppi. Väärällä accountilla pelaan. Ai. Ai. Oli virhe
tehdä noin. Au, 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 au. Tosiaan. Nyt ei tuu silleen niinku... Ei tuu... Silleen varmaan tulee... Mulla on rahaa varpata. Mut silleen niinku... Jos... No joo. Tai ainakaan... Maanantaina ei tuu videota. Eikä tule... Sitten... Tiistaina... Torstaina ei... Perjantaina... Ehkä... Joinakin perjantaina... Mutta juu, ettei tuu ihan joka päivä. Kauankohan mä oon jo kuvannut. Yes. No. Saa tehdä yksi tappo. Se on 5 yhdestä, okei. Tuntuu niin tyhmältä, että mä menin käyttää kaikki mun rahat niihin arveihin. No hyvä, täällä ei oo ketään. Ei ole ketään. Toivottavasti ketään ei tulekaan. Toivottavasti joku tulisi, niin jotain vähän tapahtuisikin tässä videolla, mutta juu, pitäisikö lähteä... Mä kyllä tuun häviämään noille, jos mä... Ai. Tosiaan kommentoikaa, jos videolla on jotain vikaa. Ei saa tappaa minua. Ei 3 tiimi, mä en pidä semmosista. Ei! Toisin! Hyvin päästiin kyllä sen selkä. Juu, mutta... Tää video alkaisi olla tässä. Mä teen varmaan seuraavan videon tähän perään, mutta... Ehkä en tiedä. No, mut se oli sitten... Moikka! Nähdään... Moikka!